se on Turo tässä, moi. Ja aina kun mä kuuntelen radioa, niin se on Miikan punk-suosikkeja. Onko selvä? Parasta punkkia. Miikalta. Tällä viikolla kanssani studiossa on Katuja äänien basisti ja Jaakko Salo ja laulaja Matias. Tervetuloa jätkät, miten menee? Kiitos. Ihan hyvin, mikäs tässä? Joo, hyvin menee. Kertokaa tähän alkuun, ketä Katuja ääniin kuuluu, kuka soittaa mitäkin. Meidän kahden lisäksi, eli mun Matias laulu ja kitara on toinen kitaristi Lasse, rumpali Joona ja sitten Jaakko tietenkin soittaa bassu. Kerto, koska Katujen äänet perustettiin ja missä se tapahtui? Katujäänet perustettiin kesällä 2010 Vantaalla Kalliopuistossa. Näin ihan tarkasti. Puun alla istuttiin ja perustettiin bändi. Joo. Tuli sellainen fiilis, että aletaan vääntää punkki. Joo, kyllä. Itsellä ei ollut mitään bändiä alla ja ajattelin, että olisi kiva soittaa niinku tuommoista melodisempaa punkkiin. Studiossa Miika Turusen eli minun kanssani on Katujen äänien basisti Jaakko Salo ja kitaristi laulaja Matias. Mitkä olivat ensimmäiset punk-bändin, joita aloitte tykkäilemään? Mulla oli varmaan Dead Boys ja Lama. Mulla taisi olla jotain Eppu Normaali, Pelle Miljoonaa ja niiden kautta sitten The Clash ja Ramonesi alkoi kuuntelemaan. Katuja äänet on julkaissut yhden täyspitkän Sulle, joka yksin aina oot, joka on yksi parhaita uusia julkaisuja. Kertokaa jotain albumin työstämisestä. Jaa, sitä tehtiin noin puoli vuotta. Tai tietenkin ne biisit on vanhempia suurin osa. Mutta se itse levyn tekoprosessi kesti semmoisen puoli vuotta esituotantovaihe ja sitten se äänitettiin 6. päivässä. Joo, meillä oli siinä tuottajana toi Vaavista tuttu Kari Hipponen, joka on tuottanut tuon Elämän sykkeenkin. Et sen kanssa tehtiin sitä esituotantoa aika pitkään ja sitten pari viikonloppua Salossa ääniteltiin levyä. Et se oli aika siisti prokkis uutta. En ole ikinä tehnyt tolleen mitään äänitystä. Joo, Elämän syke on kyllä itsellä niin kuin ihan semmoinen ykkös Suomi-levy. Se on täydellinen kokonaisuus suoraan sanottuna. Joo, klassikko matsku. Miten kuvailisitte itse Katujen ääniä soundia? Se on hyvin retro. Semmoinen 80-luvun alu Suomi soundihan se on. Joo, mitäpä tuohon lisäämään. Aika vähän sekoitus jotain suomi-rockia ja suomi-punkkia. Mä tykkään myös siitä, että te laulatte suomen kielellä. Miten päädyitte tähän ratkaisuun? Se oli luonnollinen ratkaisu, kun suomea puhutaan. En mä tiedä. Joo, se varsinkin kun alkuaikoina mäkin tein aika paljon sanotuksia, niin mulla ei toi englanti ole niin hyvin hallussa. Että se on luonnollista sanottaa suomeksi. Pystyy ehkä käyttämään vähän monipuolisempaa sanastoa kuin englanniksi. Joo, sen kyllä huomaa, mitä itse suomi pumpkii kuunnellut, niin kyllä niin kuin miettii noita seiska- ja nokkoskeittoja ja kaikkea niin kuin häiriköitä ja mitä näitä on, niin kuin niitä KH77, niin kyllä aika moni mun omista suomalaisista suomipunk-bändeistä, mitä näistä uusia nyt on vuosituhannella tullut, niin kyllä niistä on varmaan 95% laulunut suomeksi. Hard Version oli toki hyvä, mikä veti enkuksi. Joo, se on kyllä totta, että nyt varsinkin on ehkä muutenkin musiikissa semmoinen suomi-aalto tavallaan, että bändit tekee tosi paljon suomeksi. Että 2000-luvun alussa taas oli, että kaikki teki melkein englanniksi, oli sitten punk tai rock tai mitkä tahansa bändit, niin se oli aina enkkuu. Nyt se on suomea ja ehkä se on 10 vuoden päästä tai 5 vuoden päästä taas sitten englantiin. Näin. Millainen skene on tällä hetkellä mielestänne kotimaissa punkissa? Onko keikkapaikkoja tarpeeksi? No kyllä, keikkapaikkoja on aika paljon ja skene on aika elävä, jos näin voi sanoa. Että bändejä on paljon ja tekijöitä, niin Gineas-kartelijoita kuin distrotyyppejä sun muita. Että aika elovoimainen. Niin. Mitäs tohon lisäämään? Ehkä tämmösen vähän kevyemmän nössöpunkin. Semmosia bändejä ei ole niin paljon ja aika monet on, ei ole tällä hetkellä hirveän aktiivisia. En tiedä mistä se nyt sit johtuu, mutta
Niin noikin varmaan menee aika aalloissa, kun ajattelee, että silloin kun mekin aloitettiin, niin samantyyllisiä bändejä tuli paljon ja sitten jossain vaiheessa tietenkin toiminta laantuu, että ehkä niitä taas tulee. En tiedä. Onks Nokkoskeitto tuttu bändi? Ei oo kyllä. Ei kyllä sano nyt mitään. Se on, laulaa toi, siinä toi nuorin sankarin basisti Antti. Okay. Olavi soitti rumpui siinä, niitä on demo tossa Bandcampissa. Sitä mä itse suosittelen, se on todella hyvän kuulonen. No täytyy tsekata. Kertokaa jotain uusia kovia suomalaisia yhtyeitä, joita suosittelisitte punkin kuuntelijoille. Nyt on aika paha. Mitähän sitä keksit? Joo. Kaikki kovat uudetkin bändit on kuitenkin jo 3-4 vuotta vanhoja. Niin. No kyllä voisi niinku jotain suositella näitä, mitä on itse pari vuotta kuunnellut, niin Lokit on aika hyvä. Että joo, se on. Koko ajan tunnetumpi bändikin, että se on mun mielestä hyvä. Ja mitäs niin muita tässä nyt keksis? Hulda Huima on hyvä. Vaikka ei operoi ehkä niin punkkina, mutta kuitenkin tykkään sen biiseistä aika paljon. Ja mä en osaa sanoa kyllä mitään. onhan noita aika paljon. Litku Klemetti on kans hyvä. Joo, kyllä. Kyllä noita tulee. Kannattaa vaan tsiikailla nettiä. Et. Niin. Mitä musiikillisia vaikutteita katujen äänillä on? No, aika ilmiselvästi semmonen 70-80-luvun vaihteen suomalainen punk. Sieltä ne suurimmat vaikutteet tulee, mutta sitten muutenkin ihan rockmusa. Niin, jotain postpunkistakin napattuja juttuja ja tommosta löytyy kanssa. Että vähän semmoista kaikkea, mikä jotenkin liittyy punkkiin, niin siellä joo, vaikutteet on otettu. Laidasta laittaa. Joo. Olette mukana Elinno tänään kokoelmalla Nuorien sankareiden kaupunginvaloja lähtevien kaukojunien kanssa, joka on erittäin hieno julkaisu. Kertokaa jotain albumin työstämisestä ja mitä te päädytte sitä tekemään? No se on kanssa aika pitkä projekti, että joskus mä Joni Ekmanin kanssa juttelin, että olisi kiva järkätä niin kuin semmoiset isommat festarit, klubifestarit. Ja silloin Joni ehdotti, että sillä olisi semmoinen hauska nimi kuin Punkis Best, Rahat Pois Fest. Ja se ajatus niin kuin lähti kyteen siitä. Sitten se unohtui joksikin aikaa, se koko festi prokkis. Ja sitten mä ehdotin Jonille, että jos tehdään toi joskus, niin kootaan siihen ympärille kokoelmalevy. Joo. Että se lähti siitä ihan. Ja sitten luontevia samantyyllisiä bändejä, että Jonilla oli silloin Kaukojunat ja meillä oli Katujäänet, niin sitten siihen mukaan otettiin Kaupunginvalot ja Nuoret sankarit tuli sitten jostain. Matias oli sen kekannut. Joo, tohtori Koiraahan me pyydettiin, mutta ne ei saanut mitään aikaa. Joo, niin, totta. Että sitten piti keksiä jotain. Silloin hienoja biisejä, että Meidän tulevaisuus on kanssa mulle itselle niin kuin yksi kärkisuosikkeja, noita Nuoret sankareet, mikä löytyy tuolta kyseiseltä kokoelmalta. Joo, kyllä. Siihen tuli yllättävän hyvät biisit kaikilta bändeiltä. Et ajateltiin, että siihen tulisi vain jämäbiisejä, mutta siellä on melkein joiltain bändeiltä parhaimpia biisejä ihan seassa. On ihan samaa mieltä. Aluksen se julkaistiin tosiaan kasettina ja sitten siitä innostui Stupido Records ja Airiston Punk-levyt, jotka julkaisi siitä vielä CD ja älppäri. Että siitä tuli vähän isompi projekti sit loppujen lopuksi. Joo, mulla on itsellä CD-nä toi kotona. Että katselin Discogsista, että vinyli näyttää nykypäivänä olevan aika kiveen alla. Mutta niinkö meinaat? Niin en mä tiedä. Ei sitä kyllä näkynyt tuolla Stupidon toimistollakaan enää. Joo. No sehän on hienoa. Onko sitä kaupoissa? Mä en tiedä enää. Ei ole kyllä mullekaan tullut yhtään oikeasti vastaan niitä. Et. No se olisi kyllä hienoa, jos se olisi myyty loppuun. Jep. En tiedä. Miikkan punk suosikkit. Kuuntelet Miikan punk suosikkia. Studiossa on Katujen ääniä Jaakko ja Matias mun kanssa. Onko Katujen äänillä saatavilla vielä paitoja ja levyjä ja mistä niitä voi ostaa? No paitoja ainakin on vielä muutama. Niitä voi kysyä joko bändiltä tai sitten Stupido Record Storesta tilata. Levyjäkin on varmaan Airiston Punk-levyillä ja levykauppa X:ssä. Stupidolla tietenkin. Niin, Stupidolla ja bändillä kans. Mitä suunnitelmia teillä on tulevaisuudelle? Tällä hetkellä on aika auki. Tehdään biisejä. Joo, ei ole eka kerta bändiin
historiassa varmaan, kun ei ole mitään sen tarkempia suunnitelmia. Et syksyllä tuli toi splitti Avaimet elämään -bändin kanssa ja nyt ei ole sen tarkempia suunnitelmia. Et keväällä muutama keikka ja kesän lopulla sitten vähän enemmän. Siinä on tällä hetkellä meidän ainoat suunnitelmat. Tässä olivat siis tämänkertaiset Miikan punksuosikit. Kiitos Jaakko ja Matias, kun tulitte vieraaksi tähän jaksoon. Kiitos. Kiitos. Tämä on Miikan punksuosikit. Miikan punksuosikit.